Moro. No morjens. Nauhoitus laitettiin juurikin tulille. Eli katsotaan miten onnistuu. Eli Skype Recorder Evaluation version. Alright. Katsotaan kuin sulaa. Joo, satuu justiin, niin vähän töihin tulee aamuksi vähän hommailee. Joo. Ja puuhastelee, niin hyvä, että toimi. Joo, tää on ihan hyvä hetki. Joo, eli kaikille kuuntelijoille ja seuraajille tiedoksi, eli Janne Siivonen ja Henri Hokkanen ja ammatillisen koulutuksen työelämälähtöisyyden tehtävää 2D suorittamassa ja nauhoittamassa. Juuri näin. Lähdetään liikkeelle siitä, että käytännössä niin tätä ammatillista koulutusta ja sen alueen vaikuttavuutta, niin me on lähdetty miettimään ja pohdittu jo aikaisemmassa keskustelussa ja otettu siihen tosiaan neljä eri näkökulmaa, eli määrällinen, sisällöllinen, vastuullinen ja sitten kehittymisen näkökulma. Joo. Ja tässä on pikkusen tietysti eroavaisuuksia, että toinen meistä, eli Janne on tuolla opettajapuolella toimiva henkilö ja minä, eli Henri, niin on sitten taas työelämän puolella vaikuttava henkilö, eli saadaan nyt kaksi näkökantaa saman tien keskusteluun. Joo, näin on. Ja lähdetäänkö kumminpäin liikkeelle? Lähdetkö sinä ensin kertoa omalta näkökannalta vai minä? Ihan kaikki. Joo, mä voisin koostaa tähän hiukan. Mulla on niinku vuoden tausta tässä opetuksessa, niin silleen olen ollut niinku toimitusketjuhommissa aika pitkälti 10 vuotta ja nyt opetan niitä sit Turun AMKissa. Mutta jos mä tosta, kuinka työelämälähtöistä ammatillinen koulutus on AMKis esimerkiksi nyt täällä, mitä mä opetan, niin ideat on ihan selkeät, että kuinka sitä pitäisi tehdä. Että siellä on kurssit, sisällön suunnittelu ja toteutus, niin pyritään tekemään siten, että se työelämän vaatimukset ja tarpeet tulisi huomioitu siinä, kun sitä järjestetään tätä opetusta. Onko siinä niinku tavallaan taustalla myös sitten se, että jos oli niinku seuraavissa tehtävissä, mitä on tullut eteen tässä, niin oli esimerkiksi keskusteluja näistä tavallaan ammatillisen koulutuksen tuloslähtöisyydestä ja siitä, että tosiaan niin kun käytännössä tutkitaan enemmän ja enemmän sitä, että kuinka se työllistyminen sitten loppupelissä on onnistunut sen opintojen jälkeen. Joo, kyllä se niin yksittäisen opettajan kannalta, jos jotain kurssia toteuttaa, niin siinä on periaatteessa se työllistyminen ei ole siinä kiikarissa, vaan siinä on sen kurssin aineiston niin sisällön opettaminen on se lähtökohta. Että ei se siinä jatkuvasti mielessä ole se niin työllistyminen, mutta kyllähän siellä niin tuodaan niitä esimerkkejä niin siihen opintoihin, niiden, mitä työelämässä on niin keissejä tai vaatimuksia. Ja mä tuohon just, mitä noissa aikaisemmissakin oli näitä eri juttuja, millä tavalla sitä työelämää sitten tuodaan, niin siellä on nämä yritysvierailut on yksi juttu, minkä avulla ne opiskelijat pääsee on niin kokemaan, näkemään sitä työelämää. Ne on niin niitä ensimmäisiä niin tavallaan, kun ne alkaa opiskelemaan sitä aihetta, niin niitä kosketuspintoja siihen omaan alueen töihin. Ja ne on saattanut käydä kesätöissä ja muissa, mutta on ne sitten niitä hommia, mitä ne opiskelee ja muuta, niin ne on niin sitten kohdennettuja. Joo. Ja sitten on tietty nämä luennointi, eikö sä itsekin sanonut, että sä käyt luennoimassa ja muuta? No ei se, vähän liittyy tähän just nimenomaan tähän opettajakoulutukseen, niin nämä on ihan ensimmäisiä kertoja, mitä mä nyt olin joku 5-6 kertaa, kun mä tuossa kävin opettelemassa. Eli eri metodeilla, niin tää on mulle ihan uutta juttua, mutta eipä tää sullekaan semmonen ihan niin kuin 10 vuoden kokemus on, että sullakin on tietysti toi työelämä takana, niin sä pystyt kertomaan tietysti tuoreita esimerkkejä tuoda sillä tavalla sitten myös niin motivaatio näihin opiskelijoihin. Mutta se on niinku opettajana, niin ne ketä on ollut 10 vuottakin opettajana, niin tavallaan, ja sitten se on siihen opetuksen niin tavallaan semmoisen rytmittämiseen ja vähän niin monipuolistamiseen yksi elementti, tämmöinen tulee niin vieraileva luennoija kertomaan jostain osa-alueesta. Esimerkiksi me nyt käytiin
Pernod Ricardilla, mikä on niin Altian jälkeen tämmöinen iso alkoholijakeli ja Turussa toimipaikka. Ja niin käytiin vierailulla ja sitten sovittiin tämmöisestä, niin että luennointiin voisi tulla tekemään tämä Janne Aho, mikä siellä on niin toimitusketjun johtaja tai päällikkö. Niin tämmöiseen supply chain luentoon, niin on ihan hyvä näkökulma, että se on semmoinen pari tuntia, niin siinä pystyy tiivistetysti kertomaan opiskelijoille sen, mitä ehkä ne opiskelee sitä niin sen kurssin koko ajan niin kuin eri osa-alueet syvemmin taas. Joo. No, käydään tällaista niin kuin tavallaan kanssakäyvää keskustelua, niin käytännössä jos mäkin rupean miettimään tuota aluevaikuttavuutta ja sitten niin kuin määrällistä näkökulmaa, niin mun mielestä olisi niin kuin tavallaan se määrä ei ole nyt se kaikista tärkein asia, että otetaan sinne niin perkaleesti sitten eri yrityksistä niin kuin kertoo heidän toiminnasta ja jotain yritysesittelyä. Että se on vähän ehkä semmoinen, mikä mua ainakin napsahtaa korvaan nopeasti, että jos se menee liikaa semmoiseksi yritysesittelyksi, mitä esitetään suunnilleen asiakkaille tai toimittajille ja muita tämmöisiä slidishowta. Mutta se, että niin tavallaan just tämä tietyn osa-alueen, esimerkiksi justiin sen opiskeltavan kurssin osa-alueen jostain tietystä aiheesta yritys tulee kertoa, ja se on niin kuin yrityksen briefi on se tyyli 10 minuuttia, ja sitten loput 2 tuntia käytetään nimenomaan siihen, että käsitellään, niin kuin, että kuinka siellä yrityksessä esimerkiksi tapahtuu joku tietty, no mikä nyt onkaan sitten, on se sitten niin kiertoon liittyviä asioita sitten niin kurssissa tai mikä on, mutta niin kuin se tärkein oli se, että siihen jäisi se tietty aika, rauhallinen aika, puoli tuntia esimerkiksi, niin on, ainakin mitä mä oon huomannut, niin on hyvinkin riittäväinen sillä, että tavallaan pienillä kysymyksillä saa sitä porukkaa aktivoitua ja sillä, että he lähtee esittämään niitä kysymyksiä tietystä asioista. Ja niitä asioita, mitkä heitä kiinnostaa sitä yrityksestä, koska se on se niin kuin tavallaan, mikä sitten on siihen aluevaikuttavuuteen liittyvä, että kuinka kiinnostavasti osaa vastata näillä asioilla. Että mitkä luvut ja muut vastaavat liikevaihdot ja voitot ja migraatiot ja muut vastaavat, niin sehän on ihan puhahaa juttua, yrittää opiskelijoille kertoa. Joo, ei se ole niinku sen niinku idea, että se tulee niinku luennoimaan jostain yrityksestä. Ja just tämäkin, mikä on tämä Pernod, niin silloin niinku tämä kysynnän ennustaminen on niinku heillä niinku yksi semmoinen, mitä he tekee. Niin silloin, kun esimerkiksi semmoista niin käy opetuksessa läpi, niin silloin olisi hyvä, että olisi tämmöinen, mikä on niin hyvällä tasolla oleva niin firma, mikä toteuttaa sitä toimintaa. Niin kaikkihan ei tee sitä edes, niin sitten se on niin tavallaan se, että täytyy vähän osata sitten kohdentaa aina, eikä niitä voi liikaa olla. Miten he tuommoisessa niin tavallaan kysynnän ennustamiseen ja muuhun, niin noita työkaluja ja ohjelmistoja ja muita vastaavia, niin puhuuko teillä sitten niin Pernod-väki, niin yleensä siitä, että minkälaisia niin kuin työkaluja he käyttää siinä. Ihan niin kuin softasta lähtien, koska nehän on semmoisia, mitä pitäisi myös sitten miettiä oppilaitoksessa, että mitkä on niitä mahdollisia demoversioita, mitä lähdetään niin kuin hankkimaan ja mitä lähdetään esimerkiksi kokeilemaan ja testaamaan oppilaiden kanssa. Vähän samaan tyyliin kuin jotain tämmöisiä minisappeja on joskus aikanaan ollut kouluihin hommattu niin demokäyttöön. No käytännössä tämä nyt vasta lähti liikkeelle tässä tänään niin kuin keväänä tämä Pernod vierailun myötä sovittiin tästä näin, että syksyllä kun nuo kurssit jatkuu, niin sitten niin siinä kohtaa käytäisiin läpi. Mutta sille ihan hyvä pointti, että siitä pystyy ammentamaan sit siihen, kun se on eri jaksosta sit, missä käydään nämä ERPit, eri koulutus, niin siinä kohtaa voi ottaa sit esimerkkinä kuitenkin, että miten sitä tehdään. Kyllä. Osahan on se teoreettinen tausta, miten se softakin toimii. Juu, siis sehän on käytännössä, sehän on nimenomaan, että vaikka niin sitä ihan oikeata softaa saiskan käyttää, mutta kun saa tietää ne periaatteet, mikä kyseisessä firmassa niin huomioidaan siihen kysynnän laskemiseen ja ennustamiseen esimerkiksi, niin sehän on ihan täysin matemaattista kaavaa, sitähän pystyy niin tavallaan soveltaa ihan yksinkertaisesti Excelissäkin. Joka on taas se, että silloin kun ymmärtää sen periaatteen, mitkä kaikki osa-alueet vaikuttaa tähän kysynnän ennustamiseen, mitä täytyy huomioida sinne, onko siellä asiakasluokittelua, onko siellä nimikeluokittelua, onko siellä tietyt sesongit, mitkä on taas hankinta-ajat tiettyjen sesonkien tuotteille, ja tämähän on nimenomaan just semmoinen, että käytännössähän sehän on yksi iso Exceli, mikä siellä on takana. Niin on se käytännössä, on iso tiedosto ja taulukko, mikä
missä on paljon tietoa. Mut tämä on niinku yksi tämmöinen, mikä on tässä mikä työelämälähtöisyydessä on tämä. Ja sitten tulee tietty harjoittelut ja projektityöt, mitkä on tässä, Turussa on esimerkiksi mä puhun aika paljon tätä omaa suuntausta tässä näin, että en mä ota niin koko Turun AMKki, kun sieltä tulee elintarvikebiologit tulee mukaan, ja siitä taas mulle ei ole sit niinku ihan, kuin mä sanon, niin ajankohtaista tietoa, että jotain hajanaista sieltä. Niin tässä on esimerkiksi yhdistysten kanssa tehdään opettajat on lähteneet yhdistysten kanssa rakentamaan silleen, että opiskelijat esimerkiksi toteuttaa jonkun logistiikkaseminaarin omissa tiloissaan. Mm. Ja sitä kautta tavallaan oppilailla tulee tämmöisiä niin työelämätyyppisiä töitä, kun ne järjestelee tämmöisen tapahtuman esimerkiksi. Joo. Ja sitten tulee yrityskontakteja sitä kautta, kun ne järjestää näitä yrityksiä, käy kuuntelemassa niitä. Ja sitä kautta niitä tulee esimerkiksi nämä yritysvierailut, mitä mäkin pitänyt, niin siellä aina tulee, että onko harjoittelupaikkoja tai päättötyöpaikkoja. Ja kyllä ne aika useasti sanoo, että on, että pistäkää vaan yhteyttä niin ottaen, niin sitten, että silleen se on hyvä tavalla, että luodaan semmoista omaehtoista, että käydään esittämässä paikkoja, tullaan luennoimaan ja sitten tulee kontakti, kenen he voi ottaa yhteyttä ja kysyä esimerkiksi, että hei, että mulla olisi harjoittelupaikka tarpeita. Että tulee se opiskelijalle oma aktiivisuus siihen, että ei niin, että niin kuin oli puheet näistä joistain opiskelijoista, että niitä joutuu sitten vaan ohjastamaan niin, että hommataan ne harjoittelupaikat, kun niillä ei ole itsellä osaamista vai mitä se on, rohkeutta tai mitä se sitten on, niin. Jotkut lähtee ihan itsenäisesti tuommoisen liikkeelle ja niin sitten taas jotkut on niin, että niillä täytyy vähän enemmän tuottaa sitä. No tää oli just se, mistä mä kans niinku siinä edellisessä keskustelussa vähän puhuin ja itse asiassa opettajankin kanssa juttelin, niin mua niinku syletti yli kaiken se, että se niinku tavallaan se lähestyminen sitten tuolta niinku tavallaan oppilaitoksen taholta, niin se on monta kertaa ollut sitä, että tavallaan niinku semmoisia oppilaita, joilla on niinku motivaatio, jotka on hyviä ja pärjää, niin niiltä niinku tavallaan hyväksytään, että ne lähtee vähän niinku ns tähän työharjoitteluun, niin jopa ihan niinku eri sortin tehtäviin kuin mitä he on opiskelemassa. Ja sitten tulee se tilanne, että sitten näitä viimeisiä, jotka on semmoisia motivaatioltaan vähän heikompia ja jotka on niin kuin lähinnä semmoisia, että se hyvä, että jos tunnilla saattaa käydä, niin näitä tarjotaan sitten näihin isoihin alueellisiin yrityksiin. Niin monta kertaa tulee se, että niin kuin täältä yrityksen puolelta, niin on se, että se niin kuin tavallaan leimaantuu nämä työharjoittelijat, että eihän se voi olla, että sieltä olisi taas tulossa yksi tämmöinen nenäkaivaja, jonka perässä täytyy juosta koko ajan hallissa. Ja tulee, jos tulee, ja on mielenkiinto, mikä on. Ja mä tästä juurikin tällä viikolla kävin opettajan kanssa, niin oppilaitoksen yhden opettajan kanssa keskustelua, että kyllähän tämä ehdottomasti pitäisi olla vähän niin kuin tavallaan se, että ne jotka todellakin on niitä tavallaan myös priimuksia, niin että heitä voitaisiin niin kuin lähteä jo aikaisemmassa vaiheessa, kun muille lähdetään jankkaamaan vielä sitä samaa asiaa, niin heillehän voisi lähteä katsomaan sitä harjoittelua, ja se olisi tavallaan vähän myös siihen niin kuin tavallaan menestykseen liittyvä palkinto. Joo, se on ihan oikeasti olisi sitten myös nopea niin kuin tavallaan niin kuin työnantajan kannalta se, että kun nähdään se siinä harjoittelussa, että hei, tämähän on todella potentiaalinen henkilö, että hei pistä vähän hakemusta tulee, hei, kun tuossa kesällä laitetaan sesonkityöntekijöitä. Mutta sitten kun se on se viimeinen kura, mitä yritetään tarjota, ja monta kertaa on juurikin se, että sitten kun kysyy ihan yksinkertaiset asiat, että no joo, että pyydä että tämä kyseinen henkilö soittaa tai tulee käymään täällä, niin katsotaan, että miten onnistuu. No mutta kun ei se oikein puhu suomeakaan. Niin tämä on niinku se paha, että käytännössä se Suomen, nytten vielä tällä hetkellä on tuolla niin koulutuskeskuksella on esimerkiksi semmoinen linja varastoalan työntekijöitä, että he on päässyt, maahanmuuttajat on päässyt sillä, että he ovat käyneet kahden opintoviikon kurssin suomen kielestä, ja siinä ei ole mitään tenttiä eikä testiä, vaan se riittää, että siellä on käynyt, niin sen jälkeen päästään suomenkieliselle luokalle, ja tämä on harmittava tilanne, koska
kun keskusteltiin ja käytiin monta kertaa asioita läpi, niin kun kysyi aidasta, niin vastaus tuli aidan seipäästä. Eli se, että se hidastuttaa sitä ryhmää ja sitä ryhmän oppimista todella paljon, koska pitäisi yrittää pitää myös sitten nämä kielellisesti niin rajoittuneet pitäisi yrittää saada pitää siinä samassa nipussa, ja kun heille täytyy käydä se kuitenkin 7 eri tavalla läpi, ja sitten sen jälkeen vielä niin kuin kädestä pitäen näyttää, ja sitten kysyy vielä, että ymmärsitkö nytten? Niin se on hyvinkin nopeasti mennyt se aika siihen, että ollaan käyty näiden niin heikompikielisten kanssa ollaan käyty läpi sitä asiaa, ja nämä, jotka on motivoituneempia ollut, niin heillä rupeaa hitsaan kiinni, ja siinä vaiheessa rupeaa olemaan jo se, että kynistä ruvetaan tekemään torneja ja muita vastaavia, että se ei niin kuin enää se motivaatio niin kuin ei riitä siihen, se putoaa, koska se katkee se opetus. Aivan. Sen takia. Joo. Mutta niin kuin, just tästä niin kuin, aluevaikuttavuudesta, niin kyllä mä sitä valutan, niin kyllähän siinä iso vastuu on ihan niin kuin opettajilla. Et ei sitä voi sanoa, että se on niin kuin, niin kuin koulutuksen vastuu, vaan kyllä se on niin kuin sitä opettajasta myös paljon lähtöisin, että pystyy hankkimaan myös tämmöisille heikommille hetkille, ja silloin kun on jotain taloudellista taantumaa tai muuta, niin että se verkosto on laaja. Koska se supistuu sitten tietyissä tapauksissa saattaa ehkä vähän vilkastua, että kuinka paljon otetaan harjoittelijoita. Mutta se on vähän tietysti yrityksen kannasta kiinni, että kuinka niin kuin tavallaan annetaan sitten omille työntekijöille niin signaalia siitä, että niin kuin esimerkiksi vähennetään omaa henkilökuntaa ja otetaan tilalle sitten harjoittelijoita paljon. Niin sekään ei ihan se... Niin kuin se sitten menee niin kuin työsuhteen asioiden kannalta. No siinä on omat, että kyllähän niitä pystyy niin kuin tavallaan kiertämään, mutta se on jo niin kuin... Niin, mutta esimerkkinä sitten työntekijöille, että juu, että kyllä teistä päästään aina tarvittaessa eroon ja voidaan harjoittelijoita ottaa, niin eihän se niin kuin motivaatio tuo, eikä... Ja ilmapiiri rupeaa sitä putoamaan, mutta on yrityksilläkin se oma vastuu, että kyllähän se pitää niin kuin kyetä niin kuin ottamaan niitä harjoittelijoita se tietty määrä ja eikä nyt leimata sillä ensimmäisellä kerralla, vaan kyllä siinä täytyy niin kuin tavallaan niin kuin, työnantajan kannaltakin niin on se, että pitää sitä keskustelua käydä niin kuin ihan reilusti opettajan kanssa, ja kyllä mä aika suoraan sanoin kanssa, että vaikka se nyt tuntuu vähän semmoiselta tylyltä sanoa, että ei sitä nyt kaiken maailman kuraa niin kuin kannata heti ruveta niin kuin ihan hirveästi tyrkyttään. Että, niin, ja jos aina semmoinen... Niin, että kyllä pitää tulla niitä niin kuin, niitä hyviä tekijöitä myös, koska se on semmoinen, että ei näe tämän alan hommakkaan, niin vaikka automatisaatio tulee ja muuta, niin kyllä se on semmoinen, että niin kuin tavallaan joku tilauserä koko esimerkiksi, se menee koko ajan pienempään ja pienempään, kun kukaan ei halua varastoida, eikä tietysti ole järkeä varastoida kaikkien, pitäisi pystyä siihen, että läpimenoajat on nopeampia ja niin edelleen, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että vaikka automatisaatio tulee, niin ei se sitä ihan fyysistä työtä, niin ei se kaikilla aloilla, niin se ei poista se automatisaatio. Ei. Ja sitten kumminkin se on aina, kun sitä dynamiikkaa tulee muutoksia ketjuun tai kysyntää tai muuta, niin joka kerta niin sieltä niin kuin kaikki asiat periaatteessa tarvitsisi jollain tavalla, tärkeät asiat käydä uudestaan läpi, että hei, että missä nyt mennään. Itse muistan, kun tuli vähän hiljaisempaa, niin sitten asiakas rupesi tilaa semmoisia tilauseriä, että niin yhtäkkiä tuotteesta ei jäänytkään enää kuin puolet siitä, mitä aikaisemmin. Joo. Ja sitten se on niin kuin ihmetellä, että mihin tulos menee, no se menee siihen pienempiin tilauseriin yhtäkkiä, niin jollei niitä niin kuin vahdita ja sitten niin olla sitten myyntimielessä tavallaan kanssa, että hei, että okei, jos te menette tähän suuntaan, niin tämä tarkoittaa meillä tämmöistä kanssa sitten, että niin. Nythän sitä on niin kuin käytännössä, mitä mä lueskelin tuossa yhden tehtävän osalta, niin justiin tätä 2+1-mallia. Eli se 2 vuotta koulussa ja se 1 vuosi sitä työharjoittelua ja työssä oppimista. Niin sehän on niin kuin semmoinen, että kyllä se mun mielestä niin kuin kehityssuunnaltaan niin kuin on hyvä, koska se on nimenomaan sitä, että silloin tulee sitä käytäntöä. Se on kummallekin puolelle hyvä. Eli se on ihan suoraan oppilaalle hyvä, että sitä tulee nimenomaan sitä niin kuin ihan perustyötä. Ja siihen, että vaikka se nyt onkin sitä, että sitten ei välttämättä olekaan sitä ihan aina niitä hehkeimpiä juttuja, mutta sehän on yleensäkin niin, että se oma panos ja oma niin näyttäminen, mitä siinä tehdään työmaailmassa, niin kyllähän se nopeasti nostaa myös sitten ylöspäin. Mutta siitä mua eniten pelottaa niin kuin tässäkin, että kuinka helvetin, no niin eihän näitä saa sanoa näitä kirjasanoja, mutta kuinka hiton paljon yleensäkin tullaan hassaamaan rahaa sitten, kun lähdetään koulutussuunnitelmia ja joudutaan lähteä muuttamaan totaalisesti.
Eli sehän tarkoittaa sitä, että nämä kaikki suunnitelmat, nämä kurssisuunnitelmat niin edelleen, tähän täytyy niin kuin tavallaan rakentaa ihan kokonaan uudestaan, ja tämä byrokraattisuus, mikä nyt yleensäkin on tähän rakennettu, niin kyllähän siinä niin ihan hiton kova jumppa tulee olemaan, ja kulut siitä, että se saadaan toimimaan kunnolla. Niin, se on. No mulla ei ole niin pitkä tieto, että miten koulumaailmassa tommonen pyörähtää, että kummonen resurssointi siinä on, että itse tiedän vaan kursseista, kun toteuttaa niin. Mutta kyllähän se, että jos ajattelet se opiskelijan se 3 vuotta esimerkiksi AMKin puolella, niin kyllä Turussa nyt on jo sitä työelämää juttua, niin sitä tulee pikkuhiljaa niin lisää. Joo. Ja se tulee semmoiseksi, niin että siellä on aluksi on semmoisia omia pajoja, mitä ne tekee, kun ne tulee sisällä, niin ne ryhmäytyy ja niin saadaan niistä niin tämmöisiä vuosikertoja tavallaan, mitkä on sitten toisille tuttuja ja sitten ne tutustuu kouluihin ja muihin. Et kyllä tavallaan niin siinä mielessä se työelämätyyppisyys tulee pikkuhiljaa siinä matkan varrelle. Et aluksi on ehkä jotain, luetaan peruskurssia jostain vähän ihan puhdasta teoriaa ja sitten tulee niin vaativampi juttu ja sitten tulee harjoitustöitä, mitkä saattaa olla ihan yrityksissä ja muuta. Ja sitten lopulta tulee ihan työharjoittelu. Esimerkiksi nyt kakkoset, onko ne nyt, kakkoset on nyt niin kevään, tästä loppukevään niin työharjoittelussa. Joo. Ja sitten niillä alkaa niin viimeinen 3. vuosi, niin sitten siellä on keväällä sitten taas päättötyöt. Et kyllä siellä tulee niin sit se niin tavallaan se työelämä painotus on siellä loppupuolella kursseissa. Joo. Mutta kun siellä on, mä ymmärsin, että käytiin sitä toteutussuunnitelmaa läpi, niin siellä on silti vielä niin, että jos siellä oli nyt 20 opintopistettä oli tätä työharjoittelua, niin jatkossa olisi 25 tai joku tämmöinen. Sielläkin oli niin sit vielä painotukset tullut ja suositukset, että vielä lisätään, että mistä sitä saadaan ja Ja siellähän just sit haetaan niitä kursseja esimerkiksi, että mistä pystyttäisiin toteuttamaan sen muotoisena. Esimerkiksi meilläkin oli nyt varaston suunnittelu, oli yksi mikä oli, niin tietää hyvin, että jotain yrityksiä voisi ihan hyvin viedä oppilaisiin sinne ryhmään ja pistää ne miettimään, että mikä sitä voisi niinku parantaa ja tehostaa, mutta sitten tulee just tämä, että mikä on se hetki tavallaan, että luodaan ne tavallaan opettaja rakentaa sen niin kuin kuviosysteemi niin, että okei, että nyt me toteutetaan tämä tällä tavalla, niin se on useasti normaaliopetuksen nähden, niin se on vaan työlämpikin opettajillekin. Kyllä. Että sitten ei sitä voi mennä niin kuin takkilevällä sinne, että näin nyt teki nyt tommosen, että niin kuin huonompaan suuntaan. Että sitten tulee opettaja semmoinen niin kuin tavallaan vastuu siitä kanssa, että mikä se tuotos on. Että jos niin kuin tarjotaan jotain tämmöistä niin yritykset, että hei, me voisi tulla, niin sitten täytyy olla vähän semmoinen, niin kuin, että ei voi mennä ihan mitä vaan näyttämään siinä. Ei niin, ei pysty. Että sit se, niin kuin, että jos ei ne opiskelijat siihen sit pysty tai asennoidu, niin sitten se jää sen opettajan niin kuin, tavallaan katsottavaksi se homma. Silleen on niin kuin, ja sitten kun ollaan menossa tähän, niin se resurssi niin on varmasti isompi, kun käytännöt on vierait ja toinen ei oikein tiedä, miten kannattaa toimia vielä. Niin ei ne ole hiontuneet ne prosessitkaan sitten. Mut tämmöisiä näkökulmia tuossa on. Ja kyllä tämä työllistyminen, sit kun tulee tämmöistä, kun tätä yhteistyötä on yrityksiä, niin kyllä se sitten tuo tullessaan sitä, että ne oivaltaa, että täällä on osaajia ja ne niin kuin kehittyy ja siellä on hyviä tyyppejä, niin kyllä ne sitten työllistyykin. Kyllä. Mutta silleen tämä on jännä, just kun sä sanoit, että mitkä logistiikan ihmisestä opiskelijoista työllistyy siihen hommaansa. Niin sitä ei mitata, vaan sitä mitataan, vaan että yleensä työllistyy. Kyllä. No nyt, mitä mä tein semmoisen kyselyn sitten, tein 1 tunnilla, niin mä kävin läpi sitten 10 henkilön kanssa, jokaisen kanssa kävin läpi sitä, että mitäs tulevaisuuden suunnitelmia oli, niin yksi ajatteli jäädä vielä niin kuin varastoalan töihin.
Siinä on lohdullista opettaa sitä ryhmää. Joo, siis 6 oli poissa. Just. Ensinnäkin 1 oli saanut ajokortin ja sen jälkeen sitä ei ollut hirveästi enää näkynyt koulussa. Oli innostunut siitä. Yksi oli ajanut mopolla kolariin ja oli suunnilleen koko vartalo kipsissä ja on kevään kokonaan pois kesään asti. Ja sitten näistä 10, jotka oli paikalla, niin 3 oli menossa inttiin sen jälkeen, että lähtevät opiskelee. Ei mitään havaintoa, mitä lähtee opiskeleen tai lähteekö samaa alaa. Ei, hetkinen, 2 siellä taisi olla. 2 oli semmoista, mikä oli miettinyt jo jotain alaa, toinen oli jotain niin AV-puolen kuvioa ja 1 oli muistaakseni sairaanhoitajaksi ja niin edelleen. Mut ei siellä tosiaan ollut, kun siellä taisi olla 1, joka ajatteli, että kyllähän niin kuin näitä varastoalan hommia etti. Mutta se, että tietysti nuoria ihmisiä, niin eihän se nyt vielä ole niin kuin, on saattanut olla ihan täysin niin kuin semmoinen, että ollaan menty vähän niin kuin kaverin perässä sitä ensimmäistä opintoa suorittaa, mutta se, että kun ymmärtäisivät nyt, vaikka kuinka niin yrittää paukuttaa niille, että se, että ok, sen valinnan on tehnyt, ja jos aikoo sitä kuitenkin niin kuin jonkun ammatin hankkia, niin kyllähän se nyt kannattaa hankkia sillä, että tietää sitä ainakin jotain. Niin, että jos siellä niin aikas kuluttaa 2-3 vuotta, niin ettei sitten se on niin ihan hukkaan heitetty se aika. On se, jos nenää kaivaa ja sitten ei yhtään mitään tiedä koko asiasta, niin on se vähän niin kuin semmoinen, että ei se paperi, että sä oot päässyt sieltä koulusta just pihalle sillä, että oot ehkä silloin tällöin käynyt siellä koulussa ja nyökännyt muutaman kerran opettajalle ja sillä jollain sopeutuksella niin ammattia tuo. Joo. Hei, tossa tuli mieleen, että tossa on niinku toi yksi, mikä tässä on tulevaisuutta, toi tämmönen osaamisen osoittaminen, tää AHOT-systeemi. Niin se on varmaan tuolla puolella enemmän sit vielä, että tulee tämmösiä, että voit töissä osoittaa osaamista. Niin, kyllä. Se on hyvä, koska se on mun mielestä semmoinen, että se on ihan positiivinen piirre, että sitä ei välttämättä tarvi niin kuin ihan kaikkea niin kuin käydä niin kuin just tämmöisten kanssa, jolle täytyy 7 kertaa asiat opettaa, siltikään ei vieläkään ole niin kuin ymmärrystä, että mistä on puhuttu edes. Joo. Näillehän se on hyvä, joka on sisäistänyt sen lyhyesti. Taikka sitten esimerkiksi myös itse opiskelemalla. Että kyllä mä katsoin, että opintomateriaalia, mitä mä jaoin heille, mitä mä olin askarellut, niin se oli suunnilleen 2 henkilöä, jotka oli käynyt läpi sen ja ne oli sen jälkeen ymmärtänyt jo koko asiaa. Ja se oli oikeastaan ihan sama, että mä olisin voinut saman tien kysyä heiltä, että näyttäkääs nyt kuinka nämä hommat toimii, mistä mä puhuin tai mitä olin kirjoittanut, niin he olisivat osannut kertoa se. Just. Loput oli semmosia, että ei mitään, että siinä vasta kun jotain kysymyksiä teki, niin paperit käsiin ja ettiin sieltä. Just niin. No. Mut hei, meidän täytyy varmaan lopetella nauhoitusta, että rupeaa tulemaan minuuttia täyteen, niin katsotaan, että mä saisin tallennettua tämän vielä. Niin. Mut kyllä jos mä käyn ne kohdat, vielä, että käsiteltiinkö, kuinka koulutuselämälähtöistä koulutus on, niin ja tietyllä tavalla onkin, mutta ehkä se on niin just sen vaikuttavuuden kanssa arvioidaan sitä koko aika ja sitten niin sieltä tehdään, ja se riippuu aina opettajasta kanssa. Että se on niin kuin, että itsellä on tämä näkemys ja itse haluaisi opetusta toteuttaa näin, niin se, mutta kaikki opettajat ei sit mun mielestä, mä olen ymmärtänyt, että ei ole sit ihan samoin linjoilla kuin itse. Ja sitten, miten arvioitte kokonaisuutta työelämän näkökulmasta? Onko riittävän monipuolista määrällisesti oikein mitoitettu, onko sisältö ok? No kyllä mä nyt koen, että toi sisältö on ainakin monipuolista ja niin poispäin. Kyllä. Miten arvioitte kokonaisuutta aluevaikuttavuusnäkökulmasta? Mikä merkitys alueen kehittymisen kannalta? Kyllähän se on. Ei sitä pääse yhtään mihinkään, että jos mä ajattelen ihan niin kuin tavallaan oman toimialan kuvioita ja muuta vastaavaa, ja ollaan vielä Hämeenlinnassa tämmöisellä Moreenin logistiikkaparkkialueella, niin jos mä rupean miettimään ihan oman alan opintoja, niin täytyy sanoa, että jos mulla ei hirveä kasa vaan pelkästään merkonoomeja on tässä lähellä ja he tulee tänne niin kuin jotain kaupallista puolta harjoittele, niin mulla tulee jossain vaiheessa äiteitä ikävä, kun ei mulla ole sitä henkilökuntaa, mitä mä tänne tarviisin. Joo. Ja tässä on just se, mikä tuossakin ehkä tulee tämä seuraava, että yllättikö joku teidät prosessiaikana, niin itse ainakin kun tätä kahlas, niin huomasi, että katsoo niin omaa opetuslinjan näkökulmasta. Mutta yrityksiinhän päin, niin joku sitten taas niissä merkonomeista haltioissaan. Ja sitten
että jokainen funktio tavallaan tarvii, ja jokainen, että jos se on niin kuin lääkintälaitteiden valmistaja, niin kuin Turussakin, niitä on muutamia, niin jos ei sitä osaamista ole, niin se vaikuttaa ihan toimitusketju niin kuin näissä periaatteissakin, niin ihan yrityksen sijoittumiseen. Kyllä, juuri näin. Kyllä se niin kuin on niin kans tärkeä juttu, että tämmöistä on. Ja toinen, niin se on tärkeä pitää kyllä hyvälaatuisen. Kyllä. Ei mitään. Tässä ehkä noin, mitä meidän piti käsitellä tässä näin. Joo. Ei mitään, kiitoksia kuulijoille, Yöradio päättää. Joo, samoin. Päättää lähetyksensä. Lähetyspäivä. Mä rupean askartelemaan, jos mä saisin tallennettua ton tuolta jossain muodossa, että en ole ikinä aikaisemmin käyttänyt. Tämä on vähän niin kuin toi, kun mä sanon, 5 plus jo tää suoritus, kun tää on tälleen 200 ja vähän yli ajan vielä, niin sit on, ja sisältö ei ollut lainkaan huono. Ei ollut kyllä, asiaa oli. Ei mitään, oli mukava jutustella. Joo, samoin. Joo, ei muuta kuin hyvää viikonlopun jatkoa. Samoin, hyvää kesättä ja viikonlopua. Moi. Moi moi. Moro. No morjens. Nauhoitus laitettiin juurikin tulille. Eli katsotaan miten onnistuu. Eli Skype Recorder Evaluation version. Alright. Katsotaan kuin skulaa. Joo, satu justiin, niin vähän töihin tulee aamuksi vähän hommailee ja puuhastelee, niin hyvä, että toimi. Joo, tää on ihan hyvä hetki. Joo, eli kaikille kuuntelijoille ja seuraajille tiedoksi, eli Janne Siivonen ja Henri Hokkanen ja ammatillisen koulutuksen työelämälähtöisyyden tehtävää 2D suorittamassa ja nauhoittamassa. Juuri näin. Lähdetään liikkeelle siitä, että käytännössä niin tätä ammatillista koulutusta ja sen aluevaikuttavuutta, niin me on lähdetty miettimään ja pohdittu jo aikaisemmassa keskustelussa ja otettu siihen tosiaan neljä eri näkökulmaa, eli määrällinen, sisällöllinen, vastuullinen ja sitten kehittymisen näkökulma. Joo. Ja tässä on pikkusen tietysti eroavaisuuksia, että toinen meistä, eli Janne on tuolla opettajapuolella toimiva henkilö ja minä eli Henri niin on sitten taas työelämän puolella vaikuttava henkilö, eli saadaan nyt kaksi näkökantaa saman tien keskusteluun. Joo, näin on. Ja lähdetäänkö kumminpäin liikkeelle? Lähdetkö sinä ensin kertomaan omalta näkökannalta vai minä? Ihan kaikki. Joo, mä voisin koostaa tähän